Eli kihun asiantuntijatoiminnassa maastohiidon kanssa. AMA-joukkueen urheilijat käyvät täällä pari kertaa vuodessa testeissä. Ensimmäisenä päivänä enempi semmoista hermolihasjärjestelmän toimintakykyisyyttä. Muutamilla testeillä sekä hiihtomatolla että sitten tuolla punttien kanssa. Ja toisena päivänä sitten tulee terveyspuolen juttuja aamusta ja sitten kestävyystesti. Eli ensimmäisenä päivänä hiihtotesteissä käytetään perinteistä hiihtotapaa, lähinnä tasatyöntöä. Aloitetaan verryttelyllä, varttitunnin verkka, missä sekä urheilija että nuo rullasukset lämpenee. Käytetään vakiorullia, eli meillä on pelkästään testikäytössä olevat rullat, mitä käytetään aina. Silloin suksi pysyy vakiona, keli pysyy vakiona ja saadaan oikeasti selville, että mitä urheilijalle kuuluu. Varttitunnin verkan jälkeen vielä kiinnitellään viimeiset anturit, eli muun muassa kiihtyvyysanturi sauvaa. Saadaan videoiden yhteyteen tallennettua sitten laskettua sieltä sauvumisfrekvenssit ja liukupituudet ja tämmöisiä asioita. Ja varsinainen maastotesti, eli maximal anaerobic skiing test. Testi alkaa maltillisella vauhdilla. Noin parinkymmenen sekunnin vetoja. Vedetään kymmenkunta kappale. Kovimmat sprinterit vetää muutaman siihen vielä päälle. Jokaisen vedon jälkeen otetaan aina perinäyte laktaattimäärityksen vuoksi. Testi päättyy siihen, kun maton kyydissä ei enää kestä. Eli haetaan se maksiminopeus sieltä. Sen jälkeen lyhyt palauttelu ja tehdään tämmöinen kiritestinäkin tunnettu sprinttierän simulaatio. Napakka aloitus puoli minuuttia, sitten puolitoista minuuttia matkavauhtia ja sitten kirivaihe, mikä päättyy taas siihen, että matto kulkee liian luja. Tämä toistetaan parin kertaa. Puoli tuntia näiden tasuritestien päättymisestä. Otetaan voima- ja tehontuoton testit, eli siellä tuttuja liikkeitä, jalkakyykky, penkkipunnerus ja lisäksi muutamat hyppelyt siellä. Ja näistäkin voimaliikkeistä niin ei pelkkää voimaa, vaan tehontuottoa, eli mitataan tangon liikennopeutta siellä ja sitä kautta saadaan laskettua tuotetut wattit. Ne on enemmänkin olennaisia sitten tuolla urheilussa, kun numerolappu on rinnassa ja mennään lujaa. Noiden lisäksi sitten on lähdetty seuraamaan myös vartalovoimia isometrisesti. Ja toinen päivä alkaa näillä terveystesteillä, eli siellä jotkut verikokeet ja sitten spirometriat mahdollisesti, jonka jälkeen urheilijat pääsee käymään aamupalalla. Ja tulevat sitten tuohon mattotilaan uudelleen, missä juoksumatolla tai hiihtomatolla tehdään maksimihapeuton testi kynnysmäärityksen. Ja siellä alkuverkan jälkeen taas lähdetään sitten hissukseen liikkeelle ja kiihytellään loppua kohti. Mitataan hengityskaasuja, mitataan sykettä koko ajan. Jokaisen pätkän jälkeen otetaan taas verinäyte laktaattipitoisuuden määrittämiseksi. Ja siellä mennään tuttuun tapaan tosiaan sinne maksimiin saakka, määritetään matkan varalta kynnykset. Puhutaan aerobisesta ja anaerobisesta kynnyksestä varmaan suomalaisessa kestävyysvalmennuksessa, mutta ennen kaikkea ne on laktaattikynnykset, mitä me määritämme. Ja testi päättyy siihen uupumukseen, eli ei kestetä enää maton kyydissä. Ja siellä loppupäästä selviää myöskin tämä maksimaalinen hapenottokyky. Eli ehkä se kaikkein keskeisin yksittäinen muuttuja, joka kertoo siitä suorituskyvystä kestävyyslajeissa. Tuo testi on paketissa, niin pienen palauttelun jälkeen vielä samaan kulmaan otetaan tämmöinen nopeustesti, eli katsotaan, että minkämoinen nopeusreservi siellä on vielä olemassa sen maksimihapeuton vauhdin jälkeen. Ja noin äkkiseltään niin 40% sinne noin keskimäärin ehkä urheilijat pystyy lyömään lisää vauhtia. Siinä mennään niin, että 10 sekunnin välein vauhti kiihtyy varsin nopeasti ohjeessa. Sitten kun kaikki testit on paketissa, tuodaan testitulokset pöytään ja katsotaan yhdessä sitten urheilijan ja valmentajan kanssa, että mitä ollaan löydetty, mitä tämä tarkoittaakaan käytännössä. Valmentaja rakentaa oikean polun siitä eteenpäin, kehittää urheilijaa sitten oikeassa järjestyksessä, ja me ollaan tarjottu siihen sopivasti näkymätöntä näkyväksi.